Valeinsinööri moro. Leikitäänkö semmoista tilannetta, että oot just saanut auton huollon valmiiksi? Ja sitten sä kömmit tänne autoon ja huomaat, että täällähän loimuttaa huoltovaloja vielä ja alat miettimään, että milläs noista pääsee eroon ja rupeat googlailemaan tai hakee YouTubesta ja hyvällä säkällä päädyt tähän videoon, niin kohta sitten tiedät, että millä niistä pääsee eroon helposti. Tämä huoltovalon nollaamisen prosessi pikkusen poikkeaa riippuen siitä, että mikä pemari sulla on, mutta tämä on tämä E61, mikä mulla on tässä käytössä ja LCI-mallia, niin kokeile omaas, että pelaako tällä tai sitten googlailet lisää, jos ei näin. Aivan ensimmäinen asia, mikä kannattaa hoitaa kuntoon, on se, että ovet kaikki kiinni. Tuolla mä oon nimittäin itse joskus mokannut tämän, että kun mulla on ollut kuskinovi auki, kun mä oon yrittänyt nollata, niin sepä ei välttämättä onnistukaan silloin. Niin aloitellaan siitä, että pannaan avain virtalukkoon, sen jälkeen virrat päälle. Eli nyt ei saa painaa jarrua, ettei auto käynnisty, vaan jalka pois jarrulta ja painetaan starttinapista virrat päälle. Tässä pitää myös olla riittävän nopea, eli ensin virrat päälle ja sitten heti kun tuohon tulee toi service-valo, niin toi trippimittari, nollausnappi tuolta pohjaan. Riittävän kauan kun pidetään, niin päästään valikkoon. Aina lyhyellä painalluksella saa rullattua näitä läpi täältä. Ja nämä punaisella olevat on semmosia, mitkä on mennyt umpeen. Tuolla alhaalla näkyy nuo päivämäärät tai kilometrimäärät, mitä on jäljellä. Ja jos siellä on miinus edessä, niin silloin esimerkiksi tuossa niin on menty jo yli tuon. No, nämä on vaan mun laiskuutta täällä, kun mä itse käytän se tämän auton kokonaan huolla ja korjaan, niin on jäänyt nämä sitten nollaamatta, niin nollataanpa tuosta nyt tuo jarruneste vaikka malliksi. Eli tuohon kohdalle, sitten painetaan nappi pohjaan, pidetään niin kauan, että se kysyy, että resetoidaanko, ja sitten painetaan taas nappi pohjaan. Näin. Se on resetoitu. Väri vaihtuu ja nyt se näyttää, että 24 vuoden tammikuussa pitää jarrunesteet uusia seuraavan kerran. Tässä on kuitenkin semmoinen juttu, että näitä kaikkia ei voi nollata täältä, eli yritetäänpä nollata tämä tästä, eli nappi pohjaan. Mitä tapahtuu? Se poistuu sieltä valikosta. Eli tuota ei pysty nollaamaan tätä kautta, mutta siihen on oma sitten helppo jipponsa, miten se onnistuu. Eli nyt riittää, että mennään tänne tuon näytön puolelle ja sitten painetaan tätä nappulaa. Noin. Päästään tänne valikkojen puolelle. Täältä mennään tuonne InfoSources tuolta ylhäältä. Ja service luonnollisesti tuolta alin kohta tuolta valikosta ja mennään tästä vähän alaspäin, niin päästään tänne. Täältä löytyy tämä säännöllinen tarkastus ja sitten on tuo vehicle check. Mutta jos me haluttaisiin nyt nollata tämä, mikä ei onnistunut tuolta äskeisestä valikosta, niin valitaan se täältä. Sen jälkeen siellä onkin valmiina valittuna tuo schedule date for service ja painetaan nappulaa siihen ja nyt se antaa valita täältä. Ensin pitää valita tämä kuukausi. Tästä ei voi tuonne vuoteen suoraan hypätä, mutta jos valitaan tänne vaikka, että okei, se on tammikuu ja painetaan nappulaa ja 24. Noin. Ja sinne se tuli. Seuraava tarkastus on tammikuu 24 ja sitten vaan täältä pois, niin nähdään, että sitä ei täällä enää kummittele. Täällä on pelkästään tuo vehicle check, mitä ei vielä nollattu. Käydään toteamassa sama asia täältä toisen valikon puolelta, eli virrat taas päälle ja väri on vaihtunut, se on tuolta nyt myöskin kunnossa. Katoit just Valeinsinöörin videoon ja näitä löytyy tuolta meikäläisen kanavalta lisää ja jos autovideot siis kiinnostelee, niin pistä kanavaa tilaukseen ja palaillaan toisessa videossa sitten, niin ei muuta kuin morjens!